I'm going to show you how to do the so-called Finnish Stitch, or actually two versions of it. Näytän, kuinka tehdään suomalainen neulakinnaspisto 2+2 ja 2+3. Twist the yarn a couple of times around your fingers. Pyöräytä lanka pari kertaa sormien ympäri. Tartu silmukoita yläreunasta ja siirrä ne toiseen käteen. Grab the loops at the top end and move them to your other hand. Työnnä neula pyörylöistä sisään, käännä neulan kärki alaspäin ja uudelleen pyörylöistä sisään. Neulalle muodostuu kahdeksikko. Insert a needle into the loops from behind, tip towards yourself. Twist the needle so that you will push it into the loops again. And there will be an 8 on the needle. Purista silmukoita napakasti. Nosta neulalanka peukalon päälle. Neulalanka on tämä, joka kulkee takaisin neulalle. Nosta neulalanka peukalon päälle ja vedä neula läpi. Pinch the loops here quite tightly. Lift the needle yarn, and needle yarn is this one that goes back to the needle. Lift the needle yarn onto the thumb. Pinch the loops, purista silmukoita. Vedä neula läpi, pull the needle through. Peukalolle muodostuu yksi peukalosilmukka. There is now one thumb loop around thumb. There are other loops here behind thumb. Peukalon takana muita silmukoita. Nostetaan sieltä yksi peukalolle. Lift one of these loops to the thumb. So now there are two thumb loops. Suomalaiseen pistoon 2+2 tarvitaan 2 peukalosilmukkaa ja lisäksi peukalon takaa poimitaan neulalle 2 silmukkaa. For the Finnish Stitch 2+2 you need 2 thumb loops and in addition 2 loops behind the thumb are picked up onto the needle. Peukalon takaa neulalle poimitaan 2 silmukkaa. 2 loops are picked up onto the needle. Käännä neula, turn the needle. Työnnä se peukaloa pitkin, molempien peukalolankojen ja neulalangan ali. Turn the needle and push it down alongside the thumb, under both thumb loops and the needle yarn. Nyt peukalosilmukoita on 3. There are now 3 thumb loops. We leave 2 of them around the thumb. Jätetään 2 peukalosilmukkaa peukalolle. And as we need 2 loops onto the needle, we have this one we just picked up from the thumb and in addition another loop. Jätetään peukalolle 2 peukalosilmukkaa ja poimitaan lisäksi 2 silmukkaa neulalle. Uusin peukalosilmukka kiristetään aina alimmaiseksi. The newest thumb loop should always be tensioned at the bottom. Otetaan päällimmäinen peukalosilmukka, pick up the oldest or the topmost of the thumb loops and another loop. So there are again 2+2. Peukalolle jätetään aina 2 silmukkaa ja neulalle poimitaan 2. Another option to do this stitch, to manipulate the thumb loops, would be like this. Peukalosilmukat
tai silmukoita voi käsitellä myös toisella tavalla. Jätetään peukalolle 2, poimitaan 2. 2 + 2. Pull your thumb off. Vedetään peukalo pois silmukoista. And push it back between the two loops. Ja työnnetään se takaisin 2 silmukan väliin. Now we have readily 2 thumb loops around the thumb. Meillä on valmiina peukalolla 2 peukalosilmukkaa. Jälleen neulalle 2. Aina peukalolla 2 ja neulalle 2. It's always 2 stays around the thumb and 2 are onto the needle. The other version, a bit thicker one of the Finnish stitch, would be 2 + 3. Suomalaista pistoa voi tehdä myös hieman paksumpana versiona, eli 2 + 3. Jätetään peukalolle 2 silmukkaa ja poimitaan neulalle 3. 2 + 3. 1, 2, 3. Again 3 loops onto the needle. If you are using a thinner yarn, this stitch might work a bit better. Ohuempaa lankaa käytettäessä tämä 2 + 3 pisto voi toimia paremmin. To connect a longer row of stitches to a circle, pitemmän silmukkaketjun voi yhdistää renkaaksi. First make sure there are no twists in the chain. Ensiksi varmistetaan, että ketju ei ole kierteellä. I think it's better at the end of the chain of stitches to pick up 2 loops when you're connecting. Kiinnitysvaiheessa on mielestäni parempi poimia päädystä 2 silmukkaa. And after that you do the stitch as usual. I'm doing here the 2 + 2 version now. Ja tämän jälkeen pisto jatkuu tavalliseen tapaan. Tehdään nyt taas se suomeksi 2 + 2. 2 ja 2. From now on, you can pick up either from the edge of the previous row when you're connecting the new stitches, either 1 new loop or 1 new and 1 old loop. Uusia silmukoita tehdessä tähän edellisen silmukkakerroksen reunasta voi poimia joko yhden uuden silmukan tai yhden uuden ja yhden vanhan silmukan. And the Finnish Stitch 2 + 3 was like this. This is the connection loop, 2 around thumb and 3 on the needle. Suomalainen pisto 2 + 2. 1 reunasilmukka, 2 silmukkaa jää peukalolle ja 3 poimitaan neulalle. Ohuemmalla langalla työskennellessä pistosta tulee hieman erinäköinen.
Ja jos silmukoista haluaa pienempiä, ne voi kiristää peukalon ympärille tiukemmin. When you're working with a thinner yarn, the stitch looks a bit different naturally. And if you want to make smaller gauge, tighter loops, you can pull these thumb loops quite tight. This is the Finnish Stitch 2+2, which is the most common version of the Finnish Stitch. And when you're pulling tight, the gauge will be smaller. Silmukkakoosta tulee hieman pienempää, kun peukalon ympärille silmukat nykäisee tiukaksi. Jos kintaat haluaa aloittaa kärjestä pyöreänä, tehdään ensin suuri silmukka. If you want to make a round start, to start the mittens or socks at the top, first make a large loop and make sure that when you pull the tail, the loop gets smaller. Varmista, että hännästä vetämällä silmukka pienenee. Insert a needle into the big loop. Työnnä neula suureen silmukkaan. Again into the big loop and into the small loop we just made. Suureen silmukkaan ja kahteen pieneen. Into the big one and into two small ones. Into the big one and two small ones. Suuresta silmukasta ja kahdesta pienestä. Keep on working like this until you have made enough of the stitches. Jatka silmukoiden tekemistä, kunnes niitä on riittävästi. Here is an example. Tässä nyt on yksi malli. When I pull the tail, the stitches pull together. Hännästä vetämällä silmukat muodostavat tämmöisen pyörylän. I'm pulling the last loop a bit larger so I can fit, or actually the last two loops, so I can fit them around my thumb. Vedän kahta viimeistä silmukkaa hieman suuremmiksi, jotta saan ne nostettua peukalolle. Yhdistetään tämän pyörylän päät. Connect the ends. Pick up here one loop. And we have two loops around thumb, so we need to find two loops behind the thumb. But actually I think in this first stitch we only take one. Normaalisti suomalaisessa pistossa siis peukalon takaa otetaan 2, mutta tässä ensimmäisessä pistossa silmukat ovat sen verran kireitä, että otetaan vain 1. Kiinnityssilmukka peukalolle jää 2 ja vain 1 otetaan nyt tilapäisesti.
Ensimmäisellä kerroksella lisätään jokaisessa vanhassa silmukassa. And the first round or row you can increase in every stitch. In the second row in every second. In the third row in every third and so on. Toisella kerroksella joka toisessa ja kolmannella kerroksella joka kolmannessa silmukassa. Lisääminen tapahtuu niin, että työnnetään neula uudelleen tästä samasta väliköstä. To increase, we will use this loop once more. Make 2 stitches into the same loop. So the Finnish stitch was 2 thumb loops and 2 behind thumb. This is the Finnish stitch 2+2. Eli suomeksi 2+2 pistoon, 2 silmukkaa jää peukalolle ja 2 poimitaan neulalle. Now that we have increased here, nyt kun täällä on lisätty, we will jump to the next loop. Hypätään tänne seuraavaan silmukkaan. 2 loops on the thumb and 2 on the needle. 2 peukalolla, 2 takaa. And increase here too.